Uusi viikko, uudet kujeet kuluneesti sanottuna. Nyt on 8. päivä toukokuuta ja 7. päivä tätä mun projektia menossa ja hyvin on lähtenyt käyntiin. Ihan ensimmäisenä täytyy kyllä sanoa kiitoksia, että aivan mahtavaa palautetta on tullut. En olisi uskonut, että tämä homma niin laajalle leviää ja ihmisiä niin paljon kiinnostaa, varsinkin positiivisessa mielessä. Ja on jopa tullut yhteydenottoja ihmisiltä, jotka on vähän samoissa vaikeuksissa ollut painonsa kanssa, että haluavat vähän niin kuin lähteä beesiin ja osa haluaa jopa meikäläisen apua omiin juttuihinsa ja kyllä nyt jollain tavalla jos pystyn ja kykenen jeesaamaan, niin kyllä sitten tietysti jeesaa. Et se on mahtava homma, jos edes jotain pystyy inspiroimaan omilla toimillaan, että se on yllättävän vaikea asia, jos syöminen ei ole niin helppo juttu. Elikkä niin kuin mullekin, en mä tiedä minkä sortin itsetyydytysväline se ruoka oikein on, että jos on ollut stressiä, niin sitä tulee syötyä ja en tiedä, jonkin sortin tunnesyömistä. Ja eikä se välttämättä ole edes sitäkään. Kaiken lisäksi sitten vielä tykkään syödä. Syöminen on kivaa. Että sitä nyt vaan pitää oppia tekemään oikeanlaisissa rajoissa. Ja mun mielestä omat heikkoutensa täytyy osata tunnistaa ja sitä kautta, jos niistä muodostuu ongelmia jossain asioissa, niin ne ongelmat pystyy ratkaisemaan, kun sä tiedostat omat vaikeutesi ja heikkoutesi. Että sillä tavalla niistä pystyy pääsemään eteenpäin sitten. Mutta raskaammista aiheista mennään tähän aiheeseen, hieman kevyempään aiheeseen. Nimittäin eilen oli tosiaan punnitus 6. päivän aamuna. Elikkä homma oli menty 5 päivää eteenpäin ja puntari pärähti lukemaan 117 kiloa tasaan. Elikkä 2,6 kiloa tultiin 5 päivässä alaspäin. Mikä on ihan hyvä, että se tarkoittaa sitä, että nesteet on lähtenyt liikenteeseen ja lähinnä vettä poistunut kehosta, mutta niin se kuuluukin tässä ja todennäköisesti tällä nyt vielä tämä kuluva viikko niin tippuu ehkä suht iso numero, mutta sitä nyt ei sen kummemmin kannata tuijottaa, että koittaa pitää semmoisen jonkunlaisen tasaisen vauhdin päällä siinä homma etenee kaikista parhaita. Mitä näkee jossain TV-ohjelmissa, suurimmissa pudottajissa tämmöisissä, että pudotetaan Herra Jumala 5, 6, 7 kiloa viikossa, joskus viikosta toiseen, niin ei semmoinen oikein tai olla järkevää, mä luulisin. Eikä mulla kyllä edes mahdollista. Minkälaiseen etenemistahtiin mä olisin tyytyväinen, niin semmonen 0,5 kiloa viikossa olisi ehkä ihan realistista aika pitkänkin aikaa pitää semmosena keskiarvona, mitä se tippuu. Sekin jo vaatii töitä ja omistautumista jonkun verran, mutta kyllä sanotaanko tätä, että mistä kaivaa, niin sitä löytyy. Ja
Lupasin vähän kertoa niistä omista syömisistä. Mä tiedä, kiinnostaako ketään se, että mä alan sen tarkemmin mitään ruokapäiväkirjaa kertomaan. Toki voi jossain vaiheessa niin kuin joku päivän kaikki ruokailut ja tämmöiset niin listatakin, mutta nyt ajattelin niin kuin vähän enemmän yleisellä tasolla kertoa tästä jutusta. Eli se, mitä mä nyt teen, siis tätä ketoosidiettiä, mistä muuten erittäin hyvän artikkelin on kirjoittanut semmonen henkilö kuin Markku Tikka. Jos haluaa siitä ihan suomen kielellä selkeätä selostusta, niin googlettaa Markku Tikka ja ketoosidietti, niin aivan varmasti löytyy. Että en siihenkään sen kummemmin pureudu mukaan. Mutta idea on siis olla hyvin vähän hiilihydraattisella ruokavaliolla ja miinuskaloreilla. Tällä mulla itsellä niin proteiineja menee se 180-200 grammaa päivä. Ja hiilihydraatit nyt ensimmäiset 4 viikkoa mä koitan pitää siinä 30 ja 40 gramman välillä. Ja loput sitten rasvasta, mitä siihen jää. Mä nyt koitan kokonaiskalorit laskea siihen johonkin 2500 paikkeille. Mulla se kulutus ei oikeastikaan kovin isoa oo. Sen on huomannut, että tuossa viime vuoden loppupuolella tuli pitkä pätkä vedettyä semmoista tarkempaa settiä treenien ja ruokailun osalta, ja silloin mulla oli 2800 kaloria lepopäivinä ja 3200 treenipäivinä, niin niillä se paino pysyy suurin piirtein samassa, ehkä semmoista hyvin pientä nousua, mutta suurin piirtein samassa. Eli jos koitetaan se 2500 näin alkuun pitää, niin luulisi, että olisi jonkinlaisella miinuksella. Mulla toi arkiaktiivisuus, kun ei ole tosiaan niin kuin näin töissä mitenkään kovin päätä huimaa, vaan se on lähinnä autolla ajamista, autossa istumista tai sitten työkoneessa poravaunussa istumista, että sitä se on ehkä 90-95%, niin et sä siinä hirveästi ylimääräisiä kaloreita kuluta. Mitäs vielä? Joo, viikonloppu meni tosi mukavasti. Siinä käytiin salilla 2 otteeseen vaimon ja perheen pienimmän kanssa. Alkaa jo olla sen ikäinen hän, että hän siellä leikkii itekseen ja välillä sitten toki tahtoo tulla siihen väliin kokeilemaan, että mitä siellä isi ja äiti oikein touhuaa. Se on ihan mukava käydä tolleen kaksistaan tai kolmistaan, niin siinä saa sitä treenikaverista sitten vähän hyötyä. Vaimo on yleensä aina jotain punnerusjuttuja mulla varmistamassa ja antamassa pakkotoistoja. Saa ne vietyä sitten aina silloin tällöin vähän yli feilure. Yleensä kun tulee sitten aina tosissaan treenailtua yksikseen. Tänään ei ole treenipäivä. Tämä päivä on alkanut itse asiassa 2:50 aamuyöstä nousi ylös. Ja 11 jälkeen illalla olin vielä tekemässä eväitä tälle päivälle. No onneksi olin nimittäin pitkä ja kiireinen. Liikenteeseen lähdin joskus siinä ennen 4.
4 ja vähän matkaa pääsi ajelemaan. 300 kilometriä on mulla matkaa tänne työpaikoille. Työauto sanoi sopimuksessa irti siinä ensimmäisillä pikataipaleilla. Pääsin sitten sen kuitenkin vielä nilkuttamaan tonne pääkallopaikalle ja herättelin työjohtajan, niin hän järjesti mulle sitten sijaisauton, millä pääsin sitten jatkaa matkaa. Kello on tällä hetkellä justiinsa tulee 7 illalla. Mä lähdin 5:30 aikaan työmaalta pois. Että kyllä tässä on ihan riittävästi tullut tänään tuusailtua ja tuossa justiinsa sauna on lämpöimässä ja ajattelin vähän voimapyörää tuossa rullailla ja pikkasen saa tonne alaselkään liikettä, kun toi istumatyö tahtoo sitä rasittaa ja välillä jumitella, niin koittaa sinne jotakin liikettä aina saa. Ja varsinkin nämä maanantait on sellaisia, kun ensin istut pitkän päivän ja sitten istut vielä pitkän päivän koneessa. Niin. Se tahtoo vetää juntturaa. Ei kai tässä varmaan tällä kertaa taas ihmeempiä. Katsotaan, keksisikö sitä tuosta viikolta jotain pientä pläjäystä heittää ilmoille, mutta seuraavan kerran kun oikein asiasta tehen istahan ja rupeen päivittelemään, niin sitten voisin vaikka vähän kertoa tuosta treenihommasta. Ehkä jopa vähän omaa historiaa ja mitä nyt tällä hetkellä, minkälaisia vääriä metodeja on käytössä ja millä koitetaan saada kehitystä. Ei mitään. Toivottavasti taas tykkäsit katsoa ja jos tykkäsit, niin peukuta ihmeessä ja kerro kavereille. Jaa eteenpäin tätä ilosanomaa. Teemu kiittää ja kuittaa. Palataan pian asiaan. Moi!